Hei, nyt on oikea aika hakea opiskelemaan. Ammatillinen koulutus tarjoaa nuorille avaimet suoraan ammattiin. Opiskelu on käytännönläheistä ja työpainotteista. Opiskeluni päätteeksi saat takataskusi työelämän arvostaman ammattipassin. Eselyssä voit valita koulutuksen yli 30 eri ammattiin. Koulutamme sinusta osaajan joko Pieksämäellä, Mikkelissä tai Juvalla. Ammatillisen perustutkinnon rinnalla voit suorittaa lukio-opintoja aina ylioppilastutkintoon asti. Tarjoamme sinulle myös mielenkiintoisia mahdollisuuksia kansainvälistymiseen. Voit suorittaa työssäoppimisjakson ulkomailla tai lähteä opintomatkalle yhteistyöoppilaitokseemme. Ammatillisen perustutkinnon suorittaminen antaa sinulle jatko-opintokelpoisuuden ammattikorkeakouluihin ja yliopistoihin. Meiltä valmistuvat osaajat ovat työmarkkinoilla haluttuja osaajia. Aikuisopiskelun tarjoaa monia mahdollisuuksia ja vaihtoehtoja. Valittavansi on lähes 80 ammatillista perus-, ammatti- tai erikoisammattitutkintoa. Tutkintotavoitteisen koulutuksen lisäksi järjestämme runsaasti erilaisia lisä- ja täydennyskoulutuksia. Meillä voit suorittaa myös eri ammattialojen edellyttämiä pätevyyskoulutuksia ja osaamistestejä. Opiskelueselyssä on joustavaa ja käytännönläheistä. Kaiken perustana on henkilökohtainen suunnitelmasi. Aiempi osaamisesi otetaan huomioon ja tarvittavan ammattitaidon hankkimisessa apunasi ovat lähiopinnot, oppimistehtävät, verkko-opinnot ja työssäoppiminen. Oppimistasi ohjaa ammattitaitoiset ja aikuiskoulutukseen perehtyneet opettajamme. Opiskelijana sinulla on koulun puolesta työterveydenhuoltopalvelu, kirjastomme ja voit käyttää koulun resursseja myös vapaa-aikanasi. Ruokailu on oppilaille ilmaista. Linjastalo on aina päivän ruoan lisäksi tarjolla kasvisvaihtoehto, keitto ja myös ruoka-allergiat on tietenkin otettu huomioon. Tervetuloa opiskelemaan ja liity joukkoon.